sitä ei vielä. Et se on ihan normaali, että joskus kiipeä aidan yli alkaa yleisön kimppuun käymään. Sitten vaan sanotte, että väärä suunta ja käännätte ne ympäri ja laitatte sinne päin, niin kyllä taas palaavat sinne. And please, we ask
se on yks taklo pers. New friends was done. Now we'll see the point of
Целый мир освещает твои глаза, если сердце живет.